Uutta videoa pukkaa. Mennään tsekkaan. Morjens ja tervetuloa uuden videon pariin. Lavangossa kävin tänään vähän sutimassa ja pari juttua tulee tuohon videolle. Siellä oli 2 pikkupoikaa treenaamassa ajamassa. Toinen 50 ja toinen 65 ja mä niiden kanssa höpöttelin ja juttelin siinä. Ja lupasin kuvata sitä ajon kierroksen siinä kundien perässä ja sanoin, että pääsevät YouTube-videoon ja nyt pojat pääsette. Te olette TV-staroja nyt. Ja sitten toinen, niin paiskasin siitä M-pöydästä ekaa kertaa nyt pitkästä aikaa niin yhdellä hyppyllä yli. Mä oon joskus junnuna vetänyt sitä monta kertaa yli piikillä, ajoin silloin kovaa vauhtia kilpaa, mutta eihän mä vanhana uskaltanut. Mutta nyt vahingossa tuli vähän sen verran kovaa, että meni yli M-pöydästä. Takanokalle pudotin, mutta hei, se lasketaan silloin. Mennään katsomaan. Vesihörppy. Ja sitten menoksi. Eikin tulla samaan aikaan ja ääni kuuluu jo. Aika jäinen rata. Vähän jännittää, kun ei oikein luota tuohon nastaan vielä ihan täysin. Just noin. Vähän kun avaa, niin heti lähtee alta. Kyllä tää jää vaan liukasta. Ei parane nyt yrittää mitään ihan temppuja täällä. Ettei satu. Ei tää mitään niinku suoraan jarruttaa, se muutetaan ihan ok, mutta mutkissa kun vähän lähtee avaamaan, niin se on se, missä hän jännittää. Että itse mutkaan tullessa, kun jarrupito on hyvä niin kauan kun sulla on pyörä suorassa.
Tää rupee hyytyy tää peli. Mikähän helvetti tähän tuli? Kai siinä bensa voi loppua. Vai voiko? Voi se. Mielestäni tankkasin kyllä hiljattain ihan täyteen, mutta näköjään tää ilmeisesti jonkun verran kuluttaa bensaa tässä ajassa. Tuossa on lyhreytti oikeastaan mennä sieltä. Kauhean olo juttu. Tuli tankkaamaan pyörään. Loppu bensasradalla tuli tankkaamaan, niin ei mitään mun kannu mukana. Mutta mä satun ottamaan Eliaksen kannun mukaan. Siellä on 2 tahti bensaa. Totahan ei hirveästi nelari laiteta. Kävi pikku moka nyt tallilla. Täytyy käydä kattoo saa lainattua sitä bensaa, muuten loppuu oikein. Kävipä tuuri. Se on RS-moton kaverille nyt bensaa. Ei tarvitse lähteä käymään Huotsikalla, pääsee tankkaamaan saman tien. Kiitokset RX-motoon. Matka jatkuu. Siitä uusi yritys. Nyt on tankki täynnä bensa. Se ei tuolla tyhjällä tankilla näköjään kulje niin kova. Loppuu jossain kohtaa veto kesken. Pöytä yli. Takanokalle putos. Se oli enkat tähän saakka. Kai se voidaan laskea, jotta kun takanokalle pudottaa. Siinä ja siinä. Mennään kohta kuvaamaan, sieltä tulee pari pikkupoikaa ajamaan. Miten ne vissi 50 vai 65? Taisi olla 65, jos on väärin kattonut. Tai 50, mutta pikkupoikia kumminkin. Olikohan ne Joa ja Jose. Taisi olla kaverit, niin lupasivat tulla koittaa vähän isoa rataa nyt kun tää on tyhjä siellä, kun minä ja Eki ja hyväkuntoinen helppo rata, niin pojat tulee vähän koittaa pikkupyörällä isoa rataa. Lupasin Poitsulle ajaa siinä perässä ja kuvaa kierroksen, niin näkevät vähän itsekin sitten omaa ajoa, että miten se sujuu ja menee. Katsotaan jahka ne tulee tuolta kohta, niin näytti olevan autota justiin lähes tänne päin. Sieltä tulee pikkupoitsui. Nyt lähdetään vetää nuorien starojen kanssa. Sit mennään starojen kanssa. Nuoret starat.
hurjan koko siinä hyppyritkin, kun isolla pyörällä kun kerran vedät vähän hanaa siinä, niin se lentää yli hyppyristä, niin pikkupyörillä saa innittää hirveätä vauhtia mäkeä ylös. Hyvä vaan kun pojat tulee koittaa tänne, saa vähän vauhtia. Nyt tulee pari liukasta kohtaa, katsotaan mitä kundit menee näistä. Sisällä on vähän parempi pito, kannattaa pystyä sisällä. Päästään sieltä nopeampi kaveri ohi. Vaan toivottavasti saa ohittaa varovasti. Kyllä jos pikkukundit vaihtaa linjaa kesken mutkan, niin se on vähän vaarallista. Hyvinhän toi meni. Eikä tässä mitään, kun on kokeneita kuskeja ajamassa isolla pyöriltään, niin se on pienillekin turvallista. Kokeneemmat ja nopeammat osaa kyllä ohittaa. Siinä menee hyvin. Nää on melkein pahimmat paikat nyt. Nää oli liukkaan kohta, mistä tultiin ohi. Nyt on hankalat paikat menty, nyt on helppoa rataa loppumaan. Tässä taitaa olla pienellä pyörä, onko tää 50 ja toi enemmän on 65. Hyvin menee vähän jalkaa pidemmälle eteenpäin, mutta sit on pienillä vielä alkuun se roikkuu se jalka tässä sivussa. Katsotaan seuraava mutka vielä mitä menee. Sit mä pyyhkäs ton isomman kaverin perään ton. Ihan hyvin. Mennään ton isomman pyörän perään. Tässä. Sama juttu, jalka vähän roikkuu. Tässä mä katsoin äsken jo. Jalkaa suoraksi eteen ja pää ylös. Nyt takia lipastaa, että kaveri katsoo eturengasta. Nyt on ihan normaali, katsotaan tää mutka. Sama juttu, lippa aika alhaalla, katse on siinä eturenkaassa. Mut se on ihan tyypillistä aloittelijan juttu ja itsekin sorrun samaan. Se huomaa itekin, kun rupee välillä mutkat menee sillä, ettei pyörä pysyy alla, niin sit huomaa se, että on jalka suoraksi eteen ja lippu ylös. Katse ylös. Toi sama mutka tää mistä tullaan, niin mä huomaan, että alkuun mulla lähti pyörä, ei pysynyt alla. Ei kärsinyt antaa yhtään kaasua. Mut sit mä tajusin itekin, että lippu ylös, katse eteen. Heti rupes, se on jännä miten se vaikuttaa, niin tarvinnut mitään muuta kun nosti katseen tosta etulokarista veke ja katsoi sinne hyppyrin nokalle, niin heti rupes pyörä pysyy alla. Katsotaan tässä vielä pari mutkaa perässä. Tässä on vähän vauhtia jo. Mä luulen tosiaan, että toinen pyörä oli 65, ei 50 ja tää taitaa olla 65. Kysytään kohta varikolla, mutta vähän näyttää siltä. Ihan hyvin menee ajopojo. Katsotaan, niin pienempi toinen jäi. Sieltä tulee toinen. Ja tässä on jalka pitkälle eteen tonne. Polvilla tankit siihen jalka eteen. Ja pää ylös. Heti helpottuu mutkana. Ja sama tossa. Sikäli on hyvä kun katsoo, niin kaverilla on aika tasainen tekniikka, että joka mutka menee samalla tavalla, että se ei ole semmoista soutamista tai huopaamista. Se on ihan hyvä kun katsoo, niin asento on sama joka mutkas koko aika. Et siinä on tietty kontrolli. Nyt tässä on niinku ajatusta selkeästi mitä ajatellaan. Taas sama jalka roikkuu vähän sivussa. Se voisi olla suoraan tuolla edes näin. Silloin se pyörä pysyy paremmin alla. Se ei lähde sakkaamaan sinne sisämutkaan. Heti kun roikottaa jalkaa tuossa sivussa, niin silloin se pyörä sakkaa sinne sisämutkaan, sukeltaa helposti. Jalka suoraksi eteen, niin silloin pystyy vetämään kunnon vauhti päälle mutkaiksi. Sama tossa. Nyt on vähän rupee olla jalka edempänä jo. Rupee idea löytyy. Ihan hyvä.
kyllä joku, tää tuntuu vähän niinku, ihan kuin tää pyörä puoltas koko ajan oikealle. Joka hypystä lähtee linkkuun perä oikealle. Et tuntuu vähän muutenkin ajaa, ihan kun tää pyörä halusi koko ajan mennä vähän oikealle. Täytyy tarkastaa talli tuossa mun taka-akseli vinossa. Jos se on päässyt kiristyvät löysälle sieltä, että se on päässyt vinoa takana. Koko ajan vähän semmonen olo, että teki semmonen fiilis, että halusi niinku ohjaa itse koko ajan vähän vasemmalta. Jotain tuosta pyörästä on. Hienosti meni poitsuun ja ajo. Sä saat itekin vähän videoa siitä. Niin. En muuten puhunut palturi, kun sanon, että tää pyörä menee vinoon. Ja arvelinkin oikein, mulla on taka-akseli vinossa kattopakas. Eli kattokaavus tuolla on tuumattuu tohon. Tosta kolmas viiva on ton tokan kolon takaosassa. Ja täällä kolmas viiva on jossain muualla. Kolmas viiva on ton upotuksen keskellä. Se ei se ole paljon, mutta se on pikkasen vinossa. Aavistuksen vinossa, niin tuntuu siltä, että pyörä haluaa koko ajan, se hakee vähän vinoa. Ja etenkin hypyissä, niin se puskee koko ajan linkkuun. Heti kun ottaa vähänkin hanaa siinä nokalla, niin se tekee semmosia tempun, että se kampeen vinoon linkkuu väkisin. Se haluaa aina heittää perän oikealle. Ja se tuntuu ajassa, kun antaa hanaa, niin se lähtee vähän kampeamaan oikealle koko ajan. Täytyypä oikasta.